Nytten avataan nelosluukku. Okei, eli täältä löytyy. Voi hemmetti, tää on vaikea avata yhdellä kädellä. No huoneena loukuttais. Mikä on harjoittelijaporon nimi? Tässä on nelonen. Nallekarkkeja. Woo! Nallekarkkeja. Syön ne kohta. Ja tämä kalenteri. Missä se nelosluukku? Tuolla. Noniin, mä vähän autoin tossa äsken. Tintin. Kynttilä! Ai niin, tänään on sunnuntai tietenkin. Adventti. Joo. Sitten vielä partiolaista adventtikalenteri. No niin. Elikkä tuossa se on. Siinä on selvästi jokin saunavihta vai? Katsotaan mitä sieltä tulee. Okei. No niin. Ahaa. Lyhty. Laitan tää vielä kiinni, pikkusisko saa avata sen. Joo, tässä oli tää video. Sori, jos tää oli lyhyt, mutta me tultiin tänään takas kotiin. Mut siis tilatkaa ja tykätkää kanava. Heippa!